Usein meiltä kysytään, että mistä Hyla GST on saanut nimensä? Mitä ensinnäkin tarkoittaa hyla? No hyla on latinaa ja tarkoittaa lehtisammakkoa. Kokonaisuudessaan hyla-laitteemme on saanut nimensä Hyla arboreasta, joka suoraan käännettynä on eurooppalainen lehtisammakko. Miksi laitteelle on annettu tämä nimi? Se johtuu siitä, että lehtisammakko on juurikin eläin, joka viihtyy vain puhtaassa ympäristössä ja tietysti vain silloin, jos vesikin on puhdasta. Ja koska meidän laite toimii vedellä ja tuo puhtautta sisätiloihin, niin tämä on oiva nimi laitteellemme. No mistä nykyinen malli GST on saanut nimensä? Se on toinen tarina se. Mitä tarkoittaa GST? GST tulee sanoista Geysir Separator Technology. Hyla GST jäljitteleekin nimenomaan geysirin toimintaa tavassa puhdistaa ilma. Kuten näemme tässä laitteen sivuleikkauksessa, GST:n ilmanottoaukot ovat tässä sivussa ja yksi täällä takana. Ilma kiertää laitteen yläosan sisällä ja ohjataan aivan tänne vesiastian pohjalle asti. Tällä uudella muotoilulla ja uusilla mittasuhteilla on saatu aikaiseksi se, että kun ilma imetään aivan astian pohjasta ylös 25 000 kierrosta minuutissa pyörivän separaattorin yläpuolelle, niin tuo suodatusteho on maksimoitu aivan todella upeasti. Eli näin ollen separaattorin pintaan saadaan osumaan mahdollisimman paljon vettä ja tämä tarkoittaa mahdollisimman hyvää suodatusta. Eli tämän takia uuden Hylan mallin nimi on GST ja se on todella osuva nimitys tälle.